Welcome to the language world. Today we are learning about the 10 most commonly used conjunctions. Let's get started. And. Ja, I eat and drink. syön ja juon. But. Mutta, I want to go, but I'm tired. haluan mennä, mutta olen väsynyt. Or. Vai, Tea or coffee. teetä vai kahvia. Because. Koska, I stay because it's late. jään, koska on myöhä. If. Jos, If it rains, I stay. jos sataa, jään. When. Kun, Call me when you arrive. soita minulle, kun saavut. While. Kun, I listen while I work. kuuntelen, kun teen töitä. Although. Vaikka, Although it's cold, I go out. vaikka on kylmä, menen ulos. Until. Kunnes, Wait until I come back. odota, kunnes tulen takaisin. Since. Vuodesta, I've been here since 2026. olen ollut täällä vuodesta 2026. So. Joten, I was tired, so I slept. väsytti, joten nukuin. Also. Myös, I like tea. I also like coffee. minä pidän teestä, pidän myös kahvista. Finally. Lopulta, Finally, I found it. lopulta, löysin sen. Anyway. Joka tapauksessa, Anyway, let's go. joka tapauksessa, mennään. Before. Ennen, Wash your hands before dinner. pese kätesi ennen illallista. After. Jälkeen, We can play football after school. voimme pelata jalkapalloa koulun jälkeen. As soon as. Heti kun, Call me as soon as you arrive. soita minulle heti kun saavut. As long as. Niin, kuin, You can stay, as long as you want. voit jäädä niin pitkäksi aikaa kuin haluat. Even if. Vaikka, I will go even if it rains. minä menen, vaikka sataisi vettä. Actually. Oikeastaan.
Actually, I don't know. Oikeastaan, en tiedä. Quiz time. Leave your answer in the comments. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to our channel to learn more languages. See you in the next videos.